E-Delfi 2020 päivitys, elokuu 2019. E-Delfi uudistetaan seuraavien 2 vuoden aikana perusteita myöten. Perusremontti ei välttämättä näy kovin radikaalisti käyttäjille, sillä käyttöliittymä pyritään pitämään mahdollisimman samana kuin nykyään. Uudistus tehdään useina osaprojekteina ja päivityksinä, joissa vähitellen kaikki toiminnot uudistetaan ja samalla rakennetaan uusia ominaisuuksia. Ensimmäisessä päivityksessä on rakennettu uusi 2D-asteikkokysymys, joka tunnetusti on käytetyin E-Delfin kysymystyypeistä. Kysymykseen integroidaan aikaisemmin erikseen toteutettu LiveDelfi mobiiliversio, minkä takia uusi kysymystyyppi on saanut nimekseen Live 2D. 3. uudistus koskee raportointia, aineiston analyysiä ja tulosten vientitoimintoja. Kaikki uudistukset toteutetaan siis niin, että käyttöliittymämuutokset ovat minimaalisia, eikä merkittävää uudelleenkoulutustarvetta synny. E-Delfi uudistetaan 3 vaiheessa tämän ja ensi vuoden aikana. Ensimmäisessä vaiheessa teknologinen perusta on kokonaan uudistettu ja rakennettu ensimmäiset uudet toiminnallisuudet vanhan käyttöliittymän maskin taakse, jotta muutoksia tulisi käyttäjän kannalta mahdollisimman vähän. Tärkein uusi piirre on uusi kysymystyyppi Live 2D, joka korvaa entisen erillisen mobiiliohjelmiston LiveDelfi. Aivan keskeistä on myös se, että raportointi ja tiedostojen vientitoiminnot on uudistettu kaikkien kysymysten osalta. Uudistus parantaa E-Delfin käytettävyyttä ja vähentää kuormitusta. Tämä ohje kuvaa tilannetta ensimmäisen uudistusvaiheen jälkeen. 2. vaiheessa tulevana syksynä uudistetaan kaikki kysymystyypit ja ensi vuonna kehitetään tietokanta-ominaisuuksia tukemaan sekä datan keruun hajautusta että yhdistelyä. Monipuolista numeronmurskausta tarvitaan isoissa kansallisissa ja kansainvälisissä tiedon jalostushankkeissa. Viime vaiheessa parannetaan myös käyttöliittymää ja rakennetaan uusi E-Delfi 2020 versio. Live 2D, uusia ominaisuuksia. Uusi kysymystyyppi Live 2D on evoluutioversio aikaisemmasta 2D-kysymyksestä, joka jää siirtymäajaksi käyttöön myös uudistuksen jälkeen. Nimi Live 2D tulee siitä, että siinä tuodaan erillisen LiveDelfi-ohjelmiston ominaisuudet sisään emo-ohjelmaan. Siinä on täysi yhteensopivuus reaaliaikaiseen mobiilikäyttöön, esimerkiksi tapahtumien ja seminaarien yhteydessä. Live 2D-kysymystyyppi luodaan samoin kuin muutkin kysymystyypit. Klikkaa haluamasi kysely muokkaustilaan ja avaa sivut välilehti. Klikkaa kohtaa Luo sivu. Valitse valikosta Live 2D-vaihtoehto. Live 2D-kysymyksen logiikka on entinen. Kirjoita otsikkokohtaan kysymyksesi otsikko, teesikohtaan tulevaisuusväitteesi ja alimpaan tekstilaatikkoon kysymyksesi selite, mikäli tarpeen. Klikkaamalla kohtaa Näytä asetukset pääset määrittämään 2-asteikolle sijoitettavaa arviointikriteeriä. Niistä käytetyimmät ovat väitteen toteutumisen todennäköisyys ja toivottavuus. Kun olet tehnyt määritykset, tallenna kysymyksesi. Tallentamisen jälkeen pääset käsiksi Live 2D-kysymyksen uusiin piirteisiin. Kaikissa E-Delfi-kysymyksissä managerin on mahdollista säädellä sitä, miten kysymyksiä ja vastauksia esitetään. Ohjelmistopäivityksessä optioita on lisätty 1. Kohdasta Kyselyasetukset. Voit asettaa kyselyn tilaan, jossa vastaaminen tapahtuu ilman tietoa muiden vastauksista, mutta heti kun oma vastaus on annettu, avataan kyselyn vastaukset reaaliaikaisesti näkyviin. Niin sanottu Real-Time Delphi-menetelmäversiossa se on oletusasetus. Live 2D-kysymyksessä kommentointi- ja keskusteluteemoja voi olla 1 sijasta maksimissaan 3. Pääset määrittämään teemat kohdasta Kommentointiasetukset. Ensimmäisessä kommentoidaan esimerkiksi itse tutkimuskysymystä, toisessa pyydetään kertomaan kokemuksia ilmiöstä ja 3. ehdotetaan politiikkatason toimenpiteitä. Tältä kysymys näyttää panelistille. Määrittelemäsi kommentointiteemat näkyvät sivun alalaidassa välilehtinä.
raportit, ositukset ja analyysit. E-Delfin raportointi ja tiedostoviennit on uudistettu kaikkien kysymystyyppien osalta tukemaan uusien piirteiden käyttöä analyyseissa ja tulosteissa. Entiseen tapaan tärkeitä ominaisuuksia ovat tulosten suora raportointi PDF-formaatissa sekä grafiikan tiedostovienti PNG-muodossa. Jatkomuokkauksen kannalta tärkeintä vientimuotoja ovat Googlen dokumentti- ja taulukkoviennit, joista on mahdollista joko muotoilla tutkimusraporttia tai syventää analyysiä kvantitatiivisin tai kvalitatiivisin työkaluin. Nämä kaikki ominaisuudet ovat entiset, mutta toteutus on muuttunut tavalla, joka parantaa E-Delfin suorituskykyä myös laajojen vastausmäärien ja aineistojen yhteydessä. Pääse tuttuun tapaan tarkastelemaan kyselysi tuloksia paneelin hallinnointivälilehdeltä kohdasta kyselyiden tulokset. Tulosten suodatusominaisuudet on säilytetty ennallaan, mutta raporttia ei enää tulosteta näytölle, vaan se ohjataan managerin sähköpostin tiedostona tai linkkinä pilvidokumenttiin. Samalla käyttöliittymää on voitu yksinkertaistaa, vaikka sen ilmiasu muuten on säilytetty ennallaan. Live-tilanteita varten on tehty kokonaan uusi tulostusnäkymä, kommenttien katselu. Valitse kohdasta kysely, se paneelisi kysely, jonka kommentteja haluat tarkastella. Kohdasta sivu määrität sen kysymyksen, jonka kommentteja tarkastelet. Näkymän nelikentässä panelistien kommentit tulevat näkyviin reaaliajassa. Uudistuksen tärkeimpiä seurauksia on se, että erillinen mobiilisovellus LiveDelfi integroituu pääohjelmistoon. Erillistä kirjautumista ja ohjelmakäynnistystä ei tarvita, vaan live-tilaisuuksien kyselyn valmistelu tapahtuu samassa käyttöliittymässä.